Meillä Suomessa peltoja on karkeasti ottaen semmoinen 2,7 miljoonaa hehtaaria. Ja niistä turvepeltoja on sellaiset noin 330 000 hehtaaria. Ja vaikka näiden turvepeltojen osuus on noin 12% siitä kokonaispinta-alasta, niin silti niiden aiheuttamat kasvihuonekaasupäästöt on yli puolet maatalouden kokonaispäästöistä. Niin siinä mielessä on ruvettu miettimään sitä, että miten näitä päästöjä voitaisiin vähentää ja keksimään keinoja, miten turvemailla voisi edelleen jatkaa viljelyä, mutta saataisiin näitä kasvihuonepäästöjä vähennettyä. Nyt ollaan sitten täällä paksuturpeisella Raunon kosteikkoviljelykohteella. Kertoisitko Rauno meille ensin siitä, että minkälainen viljelyhistoria tällä paikalla on? Siis tämä on niin kuin paksuturpeinen ojitettu alue ja siitä sitten raivattiin pelto 2003 joskus ja lähdettiin sitten viljelykiertoa ottamaan. Meillä on luomutilaa, niin meillä täytyy olla viljelykierto. Oli nurmella aluksi ja sitten myöskin on viljaa ollut, kauraa, ruista. Mutta tämä rahkaturve on vaikea saada siis se kasvukunta semmoiseksi, että se tuottaisi kunnolla viljasatoja. Niin nyt sitten, kun meillä oli tilaisuus ja Luken kanssa yhteistyössä lähdettiin sitten kokeilemaan tätä mahdollisuutta, että padotetaan noita ojia, nostetaan vettä ja valikoitu ruokohelpi sitten niin kuin tähän ensimmäiseksi kokeilukasviksi. Tämä ruokohelppihän on tässä nyt ollut vasta reippaan vuoden ajan. Minkälaista kokemusta sinulta nyt olisi tästä ensimmäisestä vuodesta? Ja missään tapauksessa ei ole tarkoitus jättää näitä peltoja niin kuin oma onnensa nojaan, vaan halutaan hakea vaihtoehtoja, että löytyisikö tästä ruokohelvestä esimerkiksi semmoinen kasvi. Ruokohelppi on kuitenkin sillä lailla hyvä, että se on hyvä ravinteen käyttäjä, siinä on vahva juuristo ja siinä on huomattavasti vahvempi juurimassa kuin on juolavehnällä. Eli se, vaikka me nostetaan veden korkeutta täällä pellolla, niin oletan, että se kuitenkin se juurimassa, kun se tarpeeksi kauan tässä kasvaa, niin siellä on vahvalla juurimassalla me saamme kantavuutta näille pelloille, että se voi auttaa siinä korjuussa, että riippuen siitäkin, millä kalustalla tullaan. Mutta tämän ensimmäisen kesän korjuhan oli sillä, että vaikka nuo padotus oli ihan korkealla, niin niitä onnistui hyvin, paalaus onnistui hyvin, ja että siinä ei tullut sitä, vaikka pelättiin, että heinäkuulla oli kovia sateita, mutta siitä huolimatta se kuitenkin sitten onnistui tämä ensimmäinen sarjon korjuu. Eikä pahoja jälkiä jäänyt peltoon. Ei täällä niin kuin mainittavia jälkiä ole. Tällä perusteella ruokohelpi voisi olla ihan hyvä kosteikkoviljelykasvi. Kyllä, aivan. Se ensimmäinen sato on nyt tosissaan menossa tämmöiseen kuivituskäyttöön tuolla Luken karenkasvatustilalla. Ja meillä on myös ajatuksena, että tätä korjattaisiin sitä varten, että valmistetaan noita kasvualustoja yhdessä tuon järviruokomassan kanssa. Ja sitä taustaa vasten, että oletettavasti turpeen nosto vähenee ja kuiviketurpeen tarve olisi kuitenkin iso, niin sitten ruokohelpi saattaisi olla yksi vaihtoehto kuivitukseen ja tämmöisillä alueilla voisi ihan hyvin viljellä sitä. Ja sitten myöskin tämä yksi vaihtoehto kiinnostaa, puutarhuri kun on, niin kiinnostaa myöskin sitä, että voisiko siitä löytyä sitten turpeelle vaihtoehtona tähän niin kuin kasvipohjaisella kasvualustalla. Juuri näin. Ja sitten siinä on tietysti sekin hyöty, että kun tuota vesitasoa on nostettu, niin tämä pellossa oleva turve hajoaa huomattavan paljon hitaammin kuin näillä syvästi oitetuilla pelloilla. Ja silloin noita kasvihuonekaasujakin vapautuu murto-osa siitä, mitä normaalisti oiteltuilta turvepellolta tulisi. Meillä onkin tässä tällainen ainutlaatuinen kohde. Tähän mennessä näitä kosteikkoviljelyasioita on kyllä tutkittu maailmalla muualla päin, mutta Suomessa ne kokeet on ollut aikaisemmin vain tämmöisissä ruutumittakaavan kokeissa. Ja nyt meillä on ensi kertaa, ollaan tämmöisellä oikealla peltoluokan kohteella. Kyllä. Ja itseäkin kiinnostaa nimenomaan se, että kun aikanaan nämä
turvemaat niin kuin saatettu tähän malliin, että on viljellään, meillä on kaikki, nuo, myöskin nuo saraturvemaat on melko paksuturpeisia, ja sitten puhumattakaan tästä alueesta, missä nyt on nämä mittauskäynnissä, niin on tärkeää se, että tulee itselle semmoinen varmuus, että mitä se pystyy sitomaan tämä kasvu tähän ja mitä sieltä sitten lähtee, niin tämä, että me saataisiin niin kuin oikeat lukemat ja sitä voi sitten hyödyntää niin kuin laajemminkin koko valtakunnan tasolla, koska tästä tulee varmaan aika paljon vääntöjä ja keskustelua siitä ja sitten se, että mihin ne asetetaan ne rajat. Mutta se on tärkein, että näitä jo olemassa olevia raivattuja alueita, niitä ei niin kuin heitteille jätetä, joko ne vaikeat kohteet metsitetään tai sitten tämä kosteikkoviljely sillä, että vesi nostetaan, niin se on minusta yksi ihan hyvä vaihtoehto. Minkälaisia kannustimia tarvitsisit, että levittäisit tätä kosteikkoviljelyä isommalle alueelle? No se, että koska tuo padotus, jos ne no padotukset laittaa, niin sehän on hintaluokkaa varmaan 300 euroa aina kappale tuo, niin niitä kuitenkin aika paljon tässäkin on 340 ojaa, että siihen johonkin tämmöiseen ainakin. Ja sitten se, että se pitäisi saada siihen käyttöön kuitenkin se raaka-aine, että me saataisiin siitä taloudellista tulosta, niin että ei jäisi pelkästään tämä viljely siihen tukien varaan, että meillä olisi myöskin. Olisi myös markkinat, niin, jossa markkinakelpoista satoon ihan oikeasti, ihan se on niinku vaihtoehto. Niin, että jos ei kerran viljaa saa, niin muuta. Ja niillä alueilla, missä meillä on kuitenkin, kun on luomutila, niin meillä on tehokas vuoroviljely. On nurmea ja on viljaa. Tällä hetkellä ei ole muuta kuin kauraa, niin kuin meillä on puhdas kauraviljely ja sopimuksella. Niin. Mutta siitä huolimatta niin täytyy vain eriyttää sillä, että turvemaat on omassa kierrossa ja kivennäismaat omassa kierrossa. Että täällä pystyy. Ja sitten se, että jos tukiehdot antaa myöten, niin senhän voisi ottaa hyvin pitkäaikaiseen nurmiviljelyn tämä, siis niin kuin helven osalta tai muuten sitten. Että. Niin, sopiiko tämmöinen ruokohelpiviljely luomuviljelyyn myös? Kyllä se sopii, jos siellä on sillä hetkinen kuivike kautta rehukäyttö, niin minusta silloin nämä on ihan minusta soveliaita sen puitteissa, että